Tervetuloa koputusohjelmaan. Tämänkertainen vieraani mulla tulee kauhavan alahärmästä. Maria Lilja, sä nimenomaan halusit sanoa alahärmästä. Kyllä me härmäläiset aina korostetaan sitä, ollaanko me alahärmästä vai kenties ylihärmästä. Niin. Ja mulla on hyvä sanoa, että mä oon vähän molemmista. on asunut ylihermässä ja alahärmässä ja ollut työssä kauhavalla, että... Minun Ku kohdalta. Kuulun nyt te kauhavaan. Joo, kaikki Joo. on kauha vaan. Nyt. Joo, kyllä. Joo. No mutta missä sä oot syntynyt? No mä oon syntynyt siinä alahermässä. Et sieltä mä oon maailmalle lähtenyt ja palannut sitten aikoinaan takaisin ihan siihen koti synnyin talooni. Ja Joo. asun siellä tänä päivänä. Millainen pikkutyttö sä olit? Mä olin ainut lapsi. Isä hevosmiehenä odotti poikaa. Mutta <laughs> tyttö tuli ja ja minä osallistuin kaikkeen siihen ä, kotitalon töihin. No tietysti lapsena kasvoi siinä, mutta sitten vähän, vähän ö, nuorempana niin tein kaikkia niitä samoja hommia, mitä kotona vanhemmatkin. Oltiin heinäpellolla kesällä ja no navettaan ei tarvinnut mennä, mutta mulle oli itselle sitten heti selvää, että mä haluan mennä kouluun ja odotin sitä ensin kouluun pääsyä ja sitten aikanaan yhteiskouluun ja lukioon. Ja jatkoin siitä sitten vielä omia opintoja, että en aikonut jäädä siihen maa, maataloon, mutta hankin itselleni oman ammatin ja hmm. se oli tärkeää. Sä menit Helsinkiin kauppakorkeaan ja Joo, menin Sun on heti. numerot ollut tärkeitä. No numerot on ollut tärkeitä <tuh> ja on ehkä niiden kanssa osannut sitten pelata. Opitko sä ratsastamaan siellä Ei. hevostilalla? Se olikin jännä, että en koskaan ratsastanut hevosilla, eikä mun oikeastaan annettu niiden kanssa tehdä mitään. Ja mä luulisin, että se perustui siihen, että kun mä oon ollut semmoinen yksivuotias, että just osannut istua, niin mä oon viety sinne kotipihalle tuota, istumaan ulkona. Ja Onko äiti sitten mennyt sisällä käymästä tai mikä juttu, että mä olin yksin siinä, kun meidän semmoinen aika vireä hevonen pääsikin vapaaksi tallista ja lähti hirveitä vauhtia juoksemaan. Juoksi mun ylihyppäs ja ta takajalalla tuosta mun korvajuuresta potkasi, mutta ei et. osunut minuun. Aha. Ja äiti katteli päältä. Aivan. Musta tuntuu, että se on ollut semmoinen asia, joka... Heillä oli semmoinen pelko. Pelko, Aivan. että ei lähelle hevosia. No saitko sä kristillisen kasvatuksen lapsuuden kodissasi? No se oli semmoinen perus luterilainen, jossa arvostettiin hengellisiä arvoja, käytiin kirkossa, joulukirkot ja muut. Mutta ei se semmoinen julistava koti ollut. Että aikanaan sitten, kun mä olin lukion viimeisillä luokilla, niin siellä meillä oli semmoista herätystä. Uskova kirkkoherra ja siitä pidettiin nuorten iltoja. Niistä me käytiin ahkerasti ja siellä sai niin kuin ensimmäisen kosketuksen. Ja varmaan, ja tehtiinkin sen uskonratkaisua. Ja aika moni meidän luokkalaisista, lukiolaisista on valmistunut aikanaan papiksi ja pastoriksi. Ja niitä on useampia. Hmm. Sinäkin, mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Kyllä. Säilykö se lukioaikainen uskonratkaisu sinulla myöhempiin vuosiin? No se ehkä vähän, se ei koskaan pois mennyt, että ymmärsin ja tiesin, että ne on tärkeitä asioita ja ehkä niitä nyt ei samalla tavalla pidetty esillä, koska tuli ne omat ruuhkavuodet, ensin opinnot, sitten perheen perustaminen, lapset, työelämä, joka oli aika hektistä, niin Siinä ei samalla tavalla se uskon elämä nyt elänyt mukana. Se oli vähän niin kuin taustalla. Ja menin naimisiin körttiläisen perheen lapsen kanssa. Ja ehkä mulla vähän oli semmoinen ajatus, että kun mä oon nyt tämmöisessä uskovassa perheessä naimisissa, niin minä tulen siellä vähän niin kuin heidän selkänsä takana sitten. Ajattelitko, että taivaaseenkin pääset sitten heidän livullaan? <laughs> vähän jotakin tämmöistä mä luulen, että siinä oli. Mutta onneksi Jumala näki. Jokaisen on tehtävä se oma ratkaisunsa ja itse tehtävä. Itse tehtävä ja mentävä Herra luokse. No säilikö sulla iltarukous ja Opetitko lapsille iltarukouksen? No kyllä mä oon opettanut niitä iltarukouksena, kyllä. Ja mä muistan, että kun me usein siunattiin aina, Läheisiä, että mentiin kaikki läheiset ja tuttavat ja ystävät läpi iltasin. Niin, että se sellainen usko sulla kuitenkin kyllä. oli ja luottamus Joo, Jumalaan. Kyllä oli. No mitä sitten tapahtui, että tämä usko kirkastui? Siihen tarvittiin pitkäkin prosessi ja vähän rankkakin prosessi, että kyllä Jumalan piti ottaa vähän kiinni, että se usko löytyi. Mutta sitten kun se... Tapahtui, niin mä tiesin kyllä, mistä on kyse, ja sitten kääntyi suunta täysin. Tuli perheeseen vähän, omaan perheeseen omia ongelmia, jotka ei näyttänyt ratkeavan. Ja sitten mulle oli viisi vuotta aikaisemmin annettu uskova perhe. Työn puolesta olin tilintarkastuksessa pienessä firmassa – ja sen tarkastuksen lopuksi sitten juotiin kahvit ja, ja keskusteltiin, niin he tu, tu, totesivat siinä, että he on tullut uskoon. Ja siitä sitten vähän puhuttiin, mutta ei nyt sen enempää oikeastaan, jotain he siinä kerto, Mutta se oli mulle semmoinen kokemus, että jos minulla joskus elämässäni tulee jotain semmoista niin vaikeaa asiaa, että mä en tiedä mikä on että mistä mä saan avun, niin tässä on minulle osoite. Se tuli sulle siinä? Se tuli heti siinä. Et mä ajattelin Joo. siinä heti näin ja siinä meni kyllä viisi vuotta ennenkä se niin suuri hätä tuli, että mä tiesin, että nyt nyt lähdetään sitten tämän mun tuttava perheen luokse. He oli siinä naapurissa asuvat ja, ja tuota, meni sitten hätäni kanssa sinne ja kerrottiin. ja He ymmärsivät siitä kyllä sitten heti, että mistä on kysymys. Ja aloin tehdä sitä uskonratkaisua ja mentiinkin johonkin kokoukseen sitten, että mä sain tehdä siellä sitten sen uskonratkaisun, koska mä tiesin, että tämä on nyt sitä Jumalan kutsua. Ja se oli tullut minulla jo yhtenä aamuna, kun tuskissani lähdin töihin. Olin siinä vähän katsellut puutarhas että mitä täällä on ja mikä tämä elämä tässä nyt on ahdisti kovasti. Ja kun menin sitten sisälle, niin mä ikään kuin takaani kuulin semmoisen lempeän hiljaisen äänen. Nyt Jumalalla on Marjalle asiaa. Ja musta oli niin ihana. Näin jälkikäteen, mä en silloin ehkä sitä niin tajunnut, mutta hän puhutteli minua nimellä. Mm. Hän tuntee meidät nimeltä. Nimeltä tuntee meidät. Joo. Okei, sä tuli uskoon. Miten nämä ongelmat selkisköne ja tuliko rauha ja lepo arkeen? No mä kuvittelin näin, mutta ei tullut. Puoliso ei hyväksynyt minun uskoani ja siinä ei auttanut mikään muu, kun mun piti lähteä tyttäreni kanssa, joka oli silloin just täyttänyt kahdeksan vuotta. Me lähdettiin sitten omille teillemme, vuokrattiin asunto ja perustettiin oma perhe ja Puoliso ja, ja, ta, no, puoliso ja poika 17 vuotta, he jäivät sitten siihen kototaloon. Aivan. Ja siitä sitten jatkettiin. Mutta mulla oli onneksi se hyvä työpaikka siinä lähellä. Et se oli niin kuin mun pela, pelastus ja toimeentulo oli sitten. Et mulla nyt ei varsinaista hätää ollut sitten. Mm. Ja äiti ja mun täti elivät siinä aika lähellä, että oli vielä että minä autoin heitä, niin he olivat sitten tavallaan myös minun tukeni ja turvani. Aivan. No, sä löysit kodin, hengellisen kodin vapaa kirkosta siellä. Joo. Mitä se seurakunta sulle merkitsi niissä vai, alkuvaiheissa? Ja nytkin, nytkin. Joo, <laughs> joo, sama seurakunta on edelleen. Äh, varsinkin siinä alkuvaiheessa hän merkitsi tosi paljon. Minä vaihdoin siihen vapaaseurakuntaan silloin, koska olin siihen asti ollut luterilainen. Mutta halusin sitten näiden mun uskoon johdattajien hengellisen äidin ja isän tehtyä myöskin ratkaisunsa mennä vapaakirkkoon, niin mä menin siihen myöskin ja totesin, että mä saan siellä olla niin kuin kasvaa rauhassa, kukaan ei mua siinä häiritse. Ja siellä oli semmoista hyvää herätystä, hyvä Hyvä meininki. Siellä oli lapsille sitten, tyttärellekin, leirejä ja, ja koulua ja tämmöistä. Ja minä sain kasvaa siinä kaikessa rauhassa. Mm. Mites toi avioliiton loppuminen, oliko se sulle epäonnistumisen kokemus tai pettymys vai? Kyllä, ei se varmaan helppo ratkaisu ollut. Ei. Se oli tosi, se oli pitkä prosessi ja vaikea prosessi. Ja niin kuin sanoit, myöskin pettymys. Ja se tuli vähän niin kuin puskista minulle. En olisi ikinä osannut ajatella, että minä eroan. Ja ehkä silloin yli 20 vuotta sitten se oli vielä vähän erikoisempaa kuin tänä päivänä, se eroaminenkin. Mm. Mutta se oli siinä vaiheessa, kun se ero tuli, niin se oli mulle hyvin selvää. Se tehtiin kyllä mulle niin hyvin selväksi, että mä oon niin kuin Ajatellut sitä, että Jumala nosti mut pois siitä, että minä ymmärsin nämä he, hengelliset asiat. Niin, ja sitten aloit rakentaa sitä arkeasi uudestaan. Ja Joo. Onko Jumalla ollut hyvä näinä vuosina? On. Minusta on huoli pidetty. Mm. Ja se lupaus tuli siinä aluksikin heti, että huoli pidetään, vaikka se ero siinä tuli. Ja mulle tuli raamattu hyvin tärkeäksi. Halusin sitä paljon lukea, opiskella ja etsin niin kuin kursseja, että mistä mä voisin niin kuin saada enemmän tietoa. Ja mulle tuli sitten loppujen lopuksi mahdollisuus, siinä nyt joku vuosi meni, ensi oltiin työssä ja, ja sitten tuota niin, lopetin työelämän oikeastaan. Mun äiti ja täti sairasteli siinä ja oli monennäköistä, niin mä sain vapauden ja mä lähdin opiskelemaan sitten Raamattu Raamattukoulua etsin ja mä löysin sen Suomen teologisesta opistosta eli vapaa, vapaa kirkon koulutus menin sitten lukemaan ja ajattelin silloin että vuosi kerrallaan menen kaksi vuotta oli niin kuin työ, työntekijä ja vaikka nyt lähetystyöntekijä tai seurakuntatyöntekijän tutkinto ja siitä vielä kaksi vuotta lisää, niin pastori. Ja minä vuosikerrallaan menin ja pastorin valtakirjan kanssa mä sieltä valmistunut. Se oli Hangossa? Se oli Hangossa, joo. Sinne oli vähän pitkä matka, mutta tytär oli jo silloin lähtenyt kans opiskelemaan. Niin mulla oli hyvä sitten lähteä myöskin. Mitä se antoi sulle toi raamatuopiskelu siellä? Joo. Se antoi tosi paljon. Minä nautin aivan hirveästi. Siellä muiden, nuorten kanssa opiskelin, vaikka olin nyt jo vähän iällinen, mutta ei se, se, ei haitannut nuoria eikä se haitannut minua. Se jano oli niin valtavan suuri opiskella ja saada tietoa raamatusta. Ja sitä minä sain ja se opetus oli todella hyvää. Pätevät opettajat. Mentiin kirja kerrallaan raamattua ja oli tietty vähän muutakin, mutta se oli mulle aivan henkinen semmoinen sekä koulu että kasvu. Se oli hienoa aikaa. Mihin, oliko sulla valtava niin kuin uteliaisuus alkukieleen tai raamatun historiaan vai mihin sä menit sitä hakemaan tyydytystä sieltä? No oikeastaan ihan sitä, että mitä se raamattu sisältää, mitä, mitä siellä on. Mä en ollut hirveästi sitä lukenut ennen, että vaikka jonkun verran olin, että tiesin ja evankeliumia varmaan nyt olin tutkinut, mutta ne Paavalin kirjeet ja kaikki muut, mitä siellä on, ja myöskin vanha testamentti. Mulle tuli hirveän jano, niin kuin, että mitä siellä on sen takia mä sinne lähdin ja, ja, mä sain kyllä siitä sitten sen, mitä minä olin halunnutkin. Tosin sanoin silloin heti siellä näille mun opintoohjaajille, että en tuota niin äh, aiokkaan niin kuin valmistua seurakuntaan pastoriksi tai paimeneksi, että mä vaan haluan nämä tiedot. Ja todella minä ne sain. Ja ne alkukielet, oi ne oli ihania. Se, halusin opiskella ihan sen kreikan ja, ja heprean ja se heprea, vaikka ne oli vaikeita, mutta olin sen verran opiskelukieliä, että osasin niitä niin kuin ottaa sen opinnon oike oikealla tavalla ja opin niitä. Se oli ihanaa. Mites, kun mä oon kuullut semmoisen vanhan sanonnan, että tota, aloittaa hengessä ja lopettaa Helsingissä, kun menee teologiseen, niin äh, sä et menettänyt uskoa siellä vai? Ei, mä en mennytkään Helsinkiin. <laughs> niin, se hangossa. Oli hangossa. Aivan, joo. Joo, tillä. Ja sun usko vahvistui? Kyllä se vahvistui. Vahvistui ja tosiaan, että mä en jättänyt en vuoden jälkeen enkä kahdenkaan vuoden jälkeen. Silloin olisi voinut tietysti lähteä jo poiskin, mutta en mä malttanut. Mä no, halusin malta. olla sen kolmannen vuoden, että sitten se neljäs vuosi. Mä olin vähän tehnyt sitä niin jo tiiviiseen tahtiin silloin kolmantena vuonna, että mä sain ne kaikki neljännen vuoden opinnotkin tehtyä. Mm. Et joku kurssi ehkä sitten tein vielä kotoa päin ja lopputyön. Joo. Pastorin valtakirjalla sieltä tulit. Joo. Tuliko sulle koskaan niinku semmoista ajatusta, että että onko tämä mennyt hukkaan, että olisikin kiva olla jossakin seurakunnassa työssä? No, kun mä en alun perinkään ehkä niin kun halunnut niin kun seurakuntaan työhön, koska mä olin työelämäni oikeastaan nyt melkein jo tehnyt, mä olin lähellä eläkeikää, kun mä sieltä valmistuin hangosta. Että mä tosiaan halusin sitä raamattua opiskella ja ehkä niin kun saada enemmän niitä valmiuksia sitten vähän niin kuin omiin töihin, jota mä en tietysti siinä vaiheessa tiennyt vielä, että mitkä ne mun tulevat hengelliset työt on. Mutta ne on tässä matkan varrella niin kuin selvinnyt, että, että mä oon pitänyt, tietysti toiminut seurakunnas niin käynyt saarnailemassa tässä ympäri lähi, lähikunnissa, lähi, lähi lähistöllä. Ja sitten tehnyt pieniä kirjoituksia lehtiin, ja sitten, mikä on ollut mulle mieluista, niin tämmöisiä muistopuheita. Hautajaisis, lähisuvun tai tuttavien, niitä on ollut jonkun verran. Ja sitten myöskin, kun se valtakirja minulla on, niin mä oon saanut vihkiä ää, avioparin ja mä oon saanut siunata lapsen. Ja mä oon saanut myöskin siunata viimeiseen lepoon yhden meidän seurakuntalaisen. Mm. Mille sun sydän palaa? Evankeliumin julistamiselle. Tarvitaanko tässä maassa evankeliumia Kyllä. vielä? Suomi on Kovasti. kristitty maa. Kyllä, mutta se Jeesuksen tunteminen ja se, että millä me pelastutaan täältä, niin se, se ei ole sitä, että me ollaan hyviä ihmisiä, niin kuin ehkä itselläkin oli. Oli aikoinaan se ajatus, että mennään vähän siellä toisten uskovien taustalla takana. että Kun on hyvä ihminen, tekee hyvää, ei tee ketään mitään pahaa, tekee työnsä, kaikki menee hyvin, että se riittää. Mutta jos ei se Jeesus ole, ole meillä mukana elämässä, niin me ei pilastu. Meidän pitää lähteä Jeesuksen kanssa. Miten se käytännössä tapahtuu? Joo. Se on vaan, että me uskomme siihen työhön, minkä Jeesus on meidän puolestamme tehnyt. Että hän on todella mennyt ristille, kuollut meidän syntiemme edestä. Ja hän on ne sovittanut. Me ei pysty niitä sovittamaan. Mutta Jeesus on tehnyt sen työ jo valmiiksi, että me saadaan vaan ottaa vastaan se työ ja se pelastus. Uskoa hänen työnsä. Usko, niin sinä pelastut ja sinun perhekuntasikin sanottiin sieltä, ka Pietari. Pietari sanoi siellä vanginvartijalle. Hmm. Tota, sulla on raamattu tuossa pöydällä ja sä varmasti rakastuit tuohon kirjaan jo kun tuli tuskoon. Kyllä. kuinka paljon sä luet sitä? Luetko sä päivittäin, viikoittain? No pyrin lukemaan päivittäin, mutta tietysti Päiviä jää joitakin väliinkin. Mulla on pieniä lapsenlapsia syntynyt kolmen vuoden aikana kolme. Ihan pientä. Ja, ja yksi 12-vuotias on myöskin. Että vähän näiden pienten kanssa ja sen perheen avustamisessa nyt menee osa aikaa, mutta eihän sen saa jäädä raamatun sen takiakaan lukematta. Tuo no on niin vanha kirja, niin tota, pitääkö olla teologisesti Oppinut, että sitä voi ymmärtää ja lu lukea ja ymmärtää? Ei tarvitse olla teologisesti oppinut. Kyllä se on kaikille meille tarkoitettu. Ja siellä on tietysti vähän vaikeampia kohtia ja asioita, mutta se hyvä, hyvä ohje tai sääntöohje on, että jos jotakin ei ymmärrä, niin hyppää sen yli, antaa mennä, vaan se voi auttaa sitten toisella kertaa. Ja onhan siellä... Raamatus on niin kuin tästä elämästä. Siellä on kaikkea. Siellä on ihan kaikkea laidasta laitaan. Että mitään ei tästä nykymaailmasta kaukestaan löydy. mitä ei löytyisi tuolta raamatustakaan. No, jos meidän joku katselijoista ajattelee ottaa sen vihkiraamatun pölysen sieltä kirjahyllystä mm. ja katsoo, että paksu kirja, mistä aloitan? Mistä kannattaa Joo. aloittaa? No mä sanoisin näin, että ev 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 evankeliumista ihan ehdottomasti, että lukee sen Jeesuksen elämä, elämän työn ja elämää. Ja ehkä joku, sanotaan Markuksen evankeliumia, evankeliumi voisi olla se niin semmoinen he, helpoin, tai Luukkaan evankeliumi, jompikumpi. Luukas oli lääkäri ja hänellä oli niitä, paljon niitä parantamiskertomuksia siellä ja ehkä sillä selkeämmin kerrottu. Johanneksen evankeliumi on aivan ihana, semmoinen rakkaudellinen evankeliumi, mutta voi olla, että vähän niin kuin, vaikeampi ensimmäiseksi lukea. Minä suosittelen. Se evankeliumi on semmoinen lyhin. Se on myös lyhin Joo, ja napakoin. siinä on vain 16 Joo. lukua. Joo, kyllä. Tuo voi nopeasti päästä kärjille, mistä on kysymys. Kyllä. Muten monet niin kun, ihmettelee sitä, että, että kun me puhutaan uskovaiset Jeesuksesta, että eikö se riitä, kun puhuu Jumalasta ja uskoo Jumalaa? mitä sillä Jeesuksella siinä tehdään? Jeesus, Jumalan poika, on se, joka sovitti ne meidän synnit. Hän on Jumala, jonka, joka tuli alas taivaasta sovittamaan meidän synnit. Että meidän täytyy uskoa se Jeesuksen sovitustyö. Että hän on se, joka on tullut meidän synnit sovittamaan kuollut meidän puolestamme. Mikä sulle on rakkain luku tai Joo. henkilö siellä? Paavalin kirjeet on ihania. Vanha testamentti on ihana, mutta se rakkaimmaksi mulle ehkä on tullut psalmi 23. Herra on minun paimeneni. Se on lyhyt ihana ja se alkaa niin, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puhtu. Ja juuri tämä, että minulla on rakkaita ne useampikin raamatun jaet täällä, missä puhutaan siitä huolenpidosta. Ehkä siksi, että se minun uskoon kokemus oli semmoinen, että mä tarvin paljon sitä huolenpitoa ja uskoa siihen, että minusta todella pidetään huoli. Niin tämä Paimen psalmi on yksi semmoinen. Ja sitten siellä on myöskin siellä Paavalin kirjeissä jakeita, jossa puhutaan, että älkää mistään murehtiko vaan. Saattakaa kaikki tiedoksi herralle. Se on ihana jae. En nyt lue sitä ihan kokonaan. Ja sitten toinen saman tyylin on, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin teille kaikki muukin annetaan. Kaikki se, mitä me elämässä tarvitaan. Kyllä. Onko Jumala, Jumala kiinnostunut yhdestä ihmisestä? On. Se, se onkin niin ihana. Ja jossain psalmist täällä sanotaankin, että mikä on ihminen, että Jumala hänet näkee. Mutta kun hän on luonut meidät, mekin tunnetaan omat lapsemme kaikki. Eikä unohdeta niitä. Eikö Jumala unohtaisi meitä? Ei varmaan unohda. Me ollaan hänen luotujaan. Ja kun me siihen uskotaan, että hän on meidät luonut ja Jeesus on sovittanut sitten ne meidän. Epä, epä. Kuinka sen nyt sanoo? ja onnistumiset, joo, niin. ja synnit. Ja. Et hän tuli vielä sovittamaan, koska Jumala on niin pyhä, että meillä ei niinku, ole suoraa yhteyttä, ei voi olla häneen. Hän on niin pyhä ja me ollaan syntisiä ihmisiä. Mutta Jeesuksen kautta. Jeesus puhdistaa meidät niin, että me sitten kelvataan jumalalle ja, ja hän voi voi sitten aikanaan taivaassa. Mitä siellä sitten onkin. Niin. Siellä me ollaan Eikö kaikki. Jeesus sanonutkin, että ei kukaan voi tulla niin kuin isän tyköön muuta kuin hänen kauttaan. Kyllä. on. Joo. kyllä näin on. Joo. Siinä psalmissa sanotaan toi on varmasti kaikista rakastetuin ja tun tuttuin. Psalmi, niin sanotaan myöskin, että vaikka minä valtaisin kuoleman varjon laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Tänä päivänä ihmiset pelkää paljon. Pelkää, pelkää. Ja onko syynä just se, että he ei tunne niin kuin Jeesusta, joka voisi olla se heidän auttaja, johd johdattaja, että ne voisi niin kuin luottaa häneen, että kyllä heistä pidetään huoli. Ja todella niin kuin tämä psalmi... Ei lupaakaan vaan pelkkiä hyviä päiviä, vaan siellä sanotaan just, että vaikka kulkisin siellä pimeässä laaksossa, niin meille sallitaan niitä pimeitäkin päiviä. Minä olen omalta kohdaltani yksi esimerkki, että tuli ne pimeät päivät, mutta se oli sitä varten, että mä löytäisin sitten sen avun hmm. ja osaisin sen ottaa. Hmm. Ja kiitos herralle, että näin tapahtui. Mutta kuuluuko uskovallekin vielä tämmöiset pimeät päivät, vaikka on antanut elämänsä Jumalalle? Kyllä niitä tulee. Mutta niitä ei tarvitse pelätä. Ei tarvitse pelätä. Mm. Joo. Kyllä. Ja mä uskon näin, että ne pimeätkin päivät, ne on meille kuitenkin niin kuin opetusta ja jollakin tapaa kasvattamista. Jos me siellä vain hyvinä päivinä auringonpaisteessa ollaan, niin me kärvennytään. Niinpä. <laughs> niin kuin niinpä. siellä mm. auringon varjo alla, tai jos ei ole sitä varjoa, niin me kärvennytään. Mm. Niin näin mä vähän ajattelen, että mm. meille kuuluu myöskin ne, se ihan tavallinen elämä. Niitä oli täällä, kun me luetaan raamattua ja vanhalla puolella tai uudella puolella ihan yhtä lailla. Niin näille Jumala ihmisille, niin niillä on. Ollut pimeitä päiviä ja, ja semmoisia isoja vaikeuksia, niin. mutta sieltä on ollut kuitenkin. Niin, ja mä oon ajatellut, että, että tämmöiset vaikeudet elämässä, niin ne karsii minusta semmoista turhaa pois, mikä ei ehkä muuten lähtisi. Just, kyllä, <tos> kyllä. <tos> Marja, kuule meidän aika päättyi tähän ja sä vastasitkin jo tavallaan tuossa mun viimeiseen kysymykseen, millä perusteella aiot kerran päästä taivaaseen, et enää miehen suvun jatkeena. Mutta kerro nyt vielä ihan lopuksi. Jeesuksen työn kautta. Jeesus on sovittanut minun synnit ja varmaan jokaisen kuulijan synnit. Ja sen saa vaan ottaa lahjana vastaan, uskoa se, luottaa siihen. Näin. Se on se meidän. Kiitos Maria. Ja kiitos teille, hyvät ystävät, mukanaolosta. Tässä oli tämänkertainen koputus. Ja ruudussa näet taas tavan, millä voit tukea TV7 työtä ja myöskin koputusohjelmaa. Nähdään taas. Hei hei!